Kiitos teille kaikille, että tuosta lumimyräkästä huolimatta olette tänne tulleet. Teitä on tällä hetkellä täällä 300 päättäjää. Kiitos. Tervetuloa. Haluaisin nyt ensinnäkin muistuttaa teitä, miksi yleensä kannattaa tässä nyt olla sinne kello 17 saakka. Erityisesti varmaan se asia, että teillä kaikilla on se sama haaste, ainakin suurimmalla kaverilla siellä vieressä. Miten pienemmillä resursseilla saadaan enemmän irti? Miten innovoidaan enemmän? Miten ne jäljellä olevat resurssit, mitä teillä on käytössä yrityksenä, miten se Mattikin sieltä takarivistä saadaan osallistumaan? Ja kolmanneksi, miten te itse pystytte parantamaan omaa osaamistanne kilpailukykyä näillä markkinoilla? Nyt haluaisin esitellä meidän FC Football Club Inside Spaces, jossa täällä laidalla hyökkäjänä Lionel Messinä Sirte Pihlaja ja juoksee eteenpäin. Keskikentällä Jukka Alamutka, varsinkin paljon kovempi pelirakentaja kuin meidän oma Jarimme täällä FC Lahdessa. Sitten Kuopion lahja maailmalle, kaimani Jere Ruotsalainen. Ja täällä sitten kaksi tämmöistä vanhempaa heppua pidetään tuolla takalla maalia, ettei maaliin pääse palloon, eli meidän seniorpartneri Esko Palasmaa. Ja minä itse, Jere Talonen. Kiitoksia. Haluaisin myös lyhyesti kiittää meidän tämän tapahtuman partnereita, jotka ovat tässä tilaisuudessa mukana. Itse tässä toiminnassa on mukana tällä hetkellä noin 20-25 yritystä globaalisti, mutta tällä hetkellä todellakin tässä tilaisuudessa kiitämme heitä.